Funds-tiimi on pohjoismainen tiimi, jossa on 40 henkeä töissä. Suomessa meitä on 7 salkunhoitajaa, jotka hoidamme yhdistelmärahastoja ja valtakirjasalkkuja. Multi-assets tarkoittaa sitä, että sijoitamme useaan omaisuusluokkaan, ei pelkästään siihen, että sijoitammeko osakkeisiin vai korkoihin. Sijoitamme useaan omaisuusluokkaan. Osakesijoitusten sisällä pohdimme sitä, että sijoittaako mille markkinoille, mille sektoreille kannattaa sijoittaa enemmän, mille vähemmän. Korkopuolella mietimme sitä, että sijoittaako enemmän yrityslainoihin vai valtionlainoihin, pitkiin korkoihin vai lyhyempään päähän ja niin edelleen. Että kyse ei ole pelkästään osakkeet, korot, painotuksesta. Meillä on myös useita muita painotuksia. Ja idea tässä on se, että pyrimme tällä tavoin saamaan aikaan tasaisempaa tuottokehitystä, parempaa tuottoriskisuhdetta. Tiimissä on paljon osaamista ja tietysti nämä yhdistelmäratkaisut ovat sellaisia, joissa vaaditaankin paljon osaamista. On eri omaisuusluokkia laajasti, maailmanlaajuisesti ja näin ollen, niin koska kukaan ei kaikkea pysty hallitsemaan, niin me olemme jakaneet vastuualueita eri maiden kesken ja tietysti tiimijäsenten kesken. Jotkut ovat erikoistuneet enemmän korkosijoituksiin ja toiset taas enemmän osakesijoituksiin esimerkiksi. Sijoituspäätökset tehdään pohjoismaisella tasolla. Asiantuntemusta on laajasti, kokemusta on laajasti. Meillä on pari kertaa viikossa puhelinkokouksia, joissa käymme läpi näkemyksiä. Meidän näkemyksemme perustuu aika pitkälle malleihin. Toimimmeko systemaattisesti ja kurinalaisesti mallien antamia signaalien perusteella ja viemme ne näkemykset sitten käytäntöön salkuissa.